Jos halutaan maailmanluokan maailman kilpailussa pärjätä, niin kyllä silloin pitää pystyä luomaan jotakin aivan uutta. Koska kilpailu on kovaa ja on yksi voittaja tänä päivänä niin, niin melkein alalla kuin alalla, niin on globaaleja yrityksiä ja paras viene niin oikeastaan voi sanoa niin, että korjaa koko potin. Onko niin, että tämä johtaminen on nyt muuttumassa? Ennenhän johdettiin ikään kuin ylhäältä alaspäin ja patronaan toi käskyjä, miten toimitaan. Joo, se on, liian, se on, liian, hidasta, se on liian kapeata. Yksi ihminen ei pysty semmoisen niin näkemään koko tätä maailmaa ja moninaisesti. Me tarvitaan moninaisia tiimejä, mutta monenlaisia asiantuntijoita. ja, ja sitten sitä saada yhdessä hyvin mietittyä, että mitkä ne on ne ratkaisut sitten eteenpäin. Ja siinä mielessä johtajan pitääkin pystyä kokoamaan tiimi aina uudelleen ja uudelleen niin, että ne pystyy, sieltä tulee oike, siis oikeanlaisia osaamisia jatkuvasti. Se ratkaisee niitä kysymyksiä, mitkä on, mitkä on, ne polttavat. Mutta että saada se porukka toimimaan yhteiseen päämäärään, mutta sitten tavallaan jokainen oma, tuomaan omaa asiantuntijaa ja kehittämään sitä eteenpäin.